Mika on kiireinen yrittäjä ja järjestöaktiivi ja asuu siirtolapuutarhamökissä. Yllättäen hänellä tulee idea. Kerätään järjestölle rahaa Ecuador-illalla. Ideat tulvii Mikan päässä ja hän kirjoittaa niitä ylös. Kun ajatus on hautunut, Mika soittaa kaverille. Me tarvitaan nyt rahaa kassaan. Sitten me tunnetaan muutenkin tää Ecuador ja silleen voisi olla hyvä. Päätetään pitää puolen tunnin puhelintapaaminen, jotta saadaan porukka innostumaan, suunniteltua ja homma liikkeelle. Mika valmistelee tapaamisen kunnolla. Tapaamisen Mika sopii Zap-Meetillä, jotta ei tarvitse soitella erikseen ihmisille tai pyöritellä sähköpostisumplimista. Tekstarikutsut muistutuksineen on tehokkaita. Kiireisenä Mika hoitaa puhelintapaamisen bussissa. Mika kuuntelee esittäen kysymyksiä, jotta ideat tulevat muilta, ja hän puheenjohtajana on pois tieltä. Vaikka hänellä on selkeä runko ja agenda. Mika kirjoittaa muistiinpanoja, jotta kaikki voivat luottaa, että asiat ovat muistissa. Vastuut ja seuraavat tehtävät sovitaan. Lopuksi Mika lähettää kaikille tiivistetyn muistion.